Krebs. Krebsinen syöttö Janssenille, joka painaa tästä läpi ajoon. Krebsinen! Kyllä tuo pallo liikkuu myös aika kauniisti, aika ajoin. Ja Krebs lähtee tykittämään. Sitten on paikka riparista. Ja onka 1-0 johtoon ja Sokivin Janssen, joka käy töyttäämässä irtopallon häkkiin. Edetä monesta katsoa, missä Makarits oikein liikkuu, nousee korkealle, mutta se tuleekin sinne taakse ja on kaunis! On aivan upea maali! Kevin Janssen jatkaa Modeston herkollisesta keskityksestä pallon takaverkkoon ja nyt ihan viimeistään tämä peli on kyllä jo tässä. Janssenille toinen osuma jo tänään. Tarkasti ohjeistavat ja seuraavat omiensa tekemistä. Nyt kuitenkin Hongalla seuraava mahdollisuus tästä tuikata neljäs osuma. Ja näin myöskin tapahtuu. Honka siirtyy 4-1 johtoon. Joten nopeasti tuon SJK:n kavennusmaalin jälkeen Kevin Janssen upottaa Hongan neljännen osuman. Ja Janssen nyt on sitten boksissa pelaaja ja sinne keskitys tulee. Koskinen koskee pallon maaliin ja nyt lippu pysyy alhaalla. Otso Koskinen tasoittaa tämän ottelun lisäajan 5 minuutilla. Tästä pallo maaliin ja peli on tasan. Janssen vauhtiin, laukoo pallon sisään ja Honka nousee tasoihin. Onhan se nyt kentällä ollut. Varsinkin toisella jaksolla selkeästi parempi joukkue. Ja 3-1. 3-1. Ja sen iskee vaihdosta kentälle tullut Kevin Janssen, 29-vuotias hollantilainen, joka on muuten ihan näppärä pikku viimeistely siitä Katajamäen mainiosta keskityksestä. Janssen laidalla, Janssen pelaa kohti Sadikua, Sadiku pääsee palloon tässä Honga paikkaan!